Pilvi Hämäläinen, me saatiin äsken tietää, että tämä on sun viimeinen putouskausi. Milloin tämä päätös on syntynyt? No siis tämä päätös on syntynyt jo niin kuin ennen kuin tämä kausi alkoi. Et mä päätin silloin, että nyt tämä on oikeasti mun viimeinen putouskausi. Mä oon tehnyt niin monta kautta tätä, että jotenkin mä ajattelin, että nyt on oikeasti aika jo tehdä niin kuin jotain uutta, jotain erilaista. Että niin kuin, tämä on tullut liian tutuksi jo mulle ja että mun pitää antaa myös tilaa uusille tyypeille. Että silloin ihan kun me julkistettiin tämä, niin mä varmaan laitoinkin Instagramiin oikein, että joo, että tämä tulee olemaan mun viimeinen kausi. Mutta sitten mä jotenkin olin silleen, että onko tämä nyt vähän outoa, että mä nyt sen jo niinku kerron, että viekö se niinku tältä kaudelta huomioon. Että mä oon silleen, että no mä sanon sit vasta, kun viimeinen jakso on ohi. Niin, mutta sitten nämä tekikin tämmöisen yllätyksen mulle, että niinku, että nyt kaikki katsojatkin saisin nähdä, niin tämä oli ihan sika ihana. Mä jo eilen täällä niinku treeneissä monta kertaa rupesin itkeä, kun oli silleen, että tämä on nyt sitten oikeasti, tämä on nyt sitten viimeinen, että nyt tämä niinku loppuu multa. Ja sitten tuli toi yllätys. Sitten kun me tuolla takana katoin, että on silleen, ei vitsi, kattokaa, Maaria painaa yllätysnappia ja sitten niinku yhtäkkiä Aku alkaa puhua siinä musta. Mä rupesin suoraan itkemään ihan täysille ja sitten mä oon se, että pitääkö mun mennä tuonne? Ja sitten oli hirveä tunnekuohu ja sitten vielä niin kuin noi kaikki muistot tuolta. Niin oli kyllä pitelemistä. Siis oikeasti tuo oli vielä semmoista todella pidäteltyä itkua, vaikka se oli aika valtoimena. Kyllä mä huomasin, että sä olit todella liikuttuneessa tilassa ja jotenkin, että se kaikki niin kuin tunne selvästi purkautui. Ja sitten jos tää oli vielä niin kuin pidätelty versio, niin voi että. Niin kuin tältä putouksesta on tullut mulle tosi tärkeitä ihmisiä mun elämään ja ystäviä. Ja että kun mä oon kuitenkin tehnyt tätä, siis mä oon 6 kokonaista kautta ja sitten vielä All Stars-kausi. Et se on tosi paljon. Et se on ollut niin hirmu suuri osa mun elämää. Et mä oon koko ajan vähän sellaisessa putouskuplassa elänyt, niin on tää kyllä liikuttavaa. Mutta onneksi ihmiset säilyvät elämässä, vaikka niin kun ei putousta tehtäisikään yhdessä.